Nyt ollaan saatu asennettua Linuksen älylukko tähän meidän esittelyoveen. Ja niin kuin näette jo päältä päin, siitä ei huomaa, että ovessa on älylukko sisäpuolella. Näinhän se on. Eli tässä on päälle päin vakioavaimen pesä ja painike, jotka on pinnotettu antimikroopisella pinnoitteella, joka tappaa kaikki bakteerit, mitkä siihen asettuu. Näin on, 99,99 ,99 prosenttisesti. Ja itse lukko on täällä sitten täällä sisäpuolella, niin kuin tuossa on kerrottu, että ollaan poistettu tuosta tuo vääntönuppi ja asennettu sitten tämä älylukko sen tilalle. Juuri näin. Helppo homma. Ei mennyt kuin puoli tuntia. Puolisen tuntia se oli paikoillaan. Niin, suurin piirtein. Ja tämän jälkeenhän on hyvä, hyvä huomioida, että avausvaihtoehtoja on myös älylukon niin kuin lisäksi edelleenkin vakioavain. Saadaan no, se tuolla auki. Ohjelmisto, jossa on käytettävissä automaattiavaus tai etäavaus, jos esimerkiksi olet työpaikalla ja lapsellasi ja avaimet kotia. Näin, ja sehän vaatii sitten sen konnekin wi että sä pystyt avaamaan sen etänä, että se kyllä, se verkkoon sitten, silleen se toimii. Ja tässähän on vielä toi näppäimistökin sitten asennettu, että silläkin tuo lukko toimii. Eli Bluetooth-näppäimistö myös käytettävissä. Näinhän se on. Ja sitten tämä sovellukseltahan tämä näyttää tältä. Tämä homma. Ja tota, katsotaan nyt vähän tarkemmin, mitä kaikkea tällä voi tehdä. Että tällä voi avata tuon oven tuosta noin. Sitten se näyttää, että lukko on auki. Ja kertoo vielä, että ovi on auki ja ei ole lukossa. Ja näin ikään sitten sen saa tuosta napista lukkoon takaisin. Ja sitten mitä kaikkea muuta tällä sovelluksella voi tehdä, niin tota, täällä on esimerkiksi ihan reaaliaikainen kulkurekisteri, josta näkee, että miten sitä lukkoa on käytetty tämä sovelluksella. Tai aina kun joku tulee sovelluksella tästä ovesta sisään, niin se tulee tähän sovellukseen sille lukonomistajalle, se kulkurekisteri. Ja sitten sä pystyt täältä lisäämään esimerkiksi käyttäjiä siihen, lisäksi, niin kuin näkyy, niin tähän on jo kaksi käyttäjää luotu tähän. Eli periaatteessa niin kuin perheenjäsenet kaikki saa oman, oman tuon tunnistuksen. Kyllä, kyllä. Ja, kaverit mennä. ja tämmöiset, jos on kyllä, kyllä. tarvii tai koiran ulkoiluttaja tai siivoa tai joku muu. Sitten se lukonomistaja kuitenkaan aina näkee tuolla kulkurekisterissä, että kuka on sieltä tullut. Ja se on aika helppo tuosta kutsun napista, kato vaan sisäänpääsy ja näin ikään. Kyllä, kyllä. Joo. Ja tuota, täällä on sitten noin lukon asetuksetkin näkyy täältä sovellukselta, että sä pystyt tänne asettaa lukon äänet pois, hälytykset luomaan sinne, automaattilukinnat. Sä pystyt säätämään täältä, että onko se automaattilukinta päällä ajastamalla 10 sekuntiin tai välittömästi tai puoleen tuntiin voi sen säätää. Ja sitten täällä on vielä tuo automaattiavaus, että No, ei lähetä tässä nyt sitä sen tarkemmin katteleen. No niin, morjesta miehet. Moro. moro. Jaa, morjesta, morjesta. Noniin, mä tulin morjesta, kysyä näin muutama näin. tyhmän kysymyksen. No niin. Eihän niitä tyhmiä kysymyksiä no ei. ole. No Mitä ei, ei, mielessä? on mielessä? Ei mitään, ihan semmoinen pikkukysymys tähän kärkeen, että mihin tämmöisen Linuxen voi asentaa? No kyllähän tänne voi asentaa ihan periaatteessa kaikkiin ulkooviin, jossa on Aploin avainpesä ja mm. sitten toi lukkorunko. Noniin. Periaatteessa Yle, yleisimpiin Ablon pesin lukkorunkoihin niin onnistuu. Melkeinpä voisi sanoa, kaikki ulko -ovi. Näinhän se on. Noniin, kuulostaa loistaa. Joo. Mites automaattinen lukitus? Löytyykö? Joo, kyllä tässä on automaattinen lukitus. Löytyy, että sen pystyy säätämään niin kymmenestä sekunnista tonne, tota, puoleen tuntiin, että se pitää jopa puoli tuntia ovea sitten auki. Tai sitten ihan valita sieltä sovelluksen valikosta, että lukittuu jopa välittömästi. No ja niin, kyllä ja kyllä. Ja pitää sanoa tähän väliin myöskin, että tässä on myös päiväkäyttö kytkin käytettävissä koko ajan. Eli jos sä haluat tämän napin vääntää ala-asentoon, niin sitten sulla on ovi koko ajan auki mm, toimintona. No niin, miten tuota tuommoinen avaustoiminto sitten, jos lukitus menee, niin miten tämä automaattinen avaustoiminto pelittää tässä? Joo, kyllä, eli sehän toimii tuolla puhelimella sovelluksella ja siinä pitää niin kuin muutama juttu huomioida sitten siinä automaattisessa avauksessa, että sulla pitää olla Bluetooth koko ajan päällä, sovellus pitää olla siellä taustalla päällä ja sitten vielä sijaintitiedot pitää olla sallittuna tuolle sovellukselle, niin silloinhan se toimii se automaattinen hmm. avaus, se tunnistaa sun sijaintitiedot ja Bluetoothin perusteella, että sä näin, kyllä. Mites tota tämmönen, mä oon ymmärtänyt, että tässä on jonkunnäköinen etäkäyttömahdollisuuskin, niin onko tää, pystyt Joo, käyttämään kyllä. muuta käsin kuin kotiovelta? Eli lisätarvikkeena, kun liität äh, wifi-pritken langattomaan verkkoon, niin pystyt etäkäyttämään tätä vaikka töistä, aukaisemaan kotia oven lapselle. Tai jos sulla on vaikka vuokra-asuntoja jossakin tunturissa tai näin, niin pystyt sinne aukaisemaan oven sitten ihan, mm. ihan paikan päälle. Noniin. Näin on. Joo, ja toimii sitten siinä Airbnb-käytössäkin ja vuokrakohteissa tai johonkin työmaakoppiin tai johonkin. Kyllä, muukautta. kyllä, kyllä. Niin. Käyt, toimiin. monipuolinen tuote. No niin. Mites kun tota, mä oon aikanaan hommannut semmoisen Dormanin, niin. Eli korvaako tämä Liinus sitten sen Dormanin vai mikä tässä on homman nimi? Ei, tämä on ihan oma tuote, eli Dormanin verrattuna Pitää korostaa, että liinuksessa sulla säilyy koko ajan mekaaninen lukitus, mm. eli vakio avainpesä, jolloin voit asentaa sen taloyhtiöihin, yleisavainkohteisiin tai, tai, sitten muuten varmistaa vain, että sulla on avain käytössä. Myös jotkut on visuaalisen niin kuin ulkonäön puolesta valinneet liinuksen sitten, että sulle ei ulospäin näy, että se on älylukittu se ovi. Näinhän se on. Joo. Ja Dormani ei poistu kuitenkaan valikoimista. On no niin, se on hyvä ja kuulla. Mitä sitten tämmöinen, että jos tämä on kuitenkin kansainvälinen tuote, niin voinko mä tilata se ulkomailta vai mikä tässä on? No tuota, kyllähän sä voit, mutta ei se oikein kannata, kun ei se toimi täällä. Että siinä ei tule esimerkiksi noita, tämä on valmistettu muutamat osat, eli toi mikä nähtiin siinä paketissa, että niin se, ei sopii suomalaisiin oviin ja sitten siellä on toi siirridatas, joka sitten tekee lisää voimaa tuolle tuotteelle. Et niin sulkomaisissa ei sitä ole. Suomessa on keskimäärin paksummat ulko ja paksut tiivisteet, niin me ollaan sillä vahvistamalla sitä siirrintä niin varmistettu, että se toimii sitten kovassakin tuommoisessa tiivistepaineessa. Eli voi tilata, mutta se ei kyllä sovellu Suomen käyttöön. Juuri, okei. Okay. Miten sitten, jos tähän nyt puhelinsovelluksella tuut sisälle ja muuten, niin pystyykö muut perheenjäsenet tulemaan vai onko se pelkästään sitten omassa käytössä? Ei, sillä sovelluksella pystyt jakamaan lisää käyttöoikeuksia eri ihmisille ja kutsuu siihen käyttäjäksi. Sitten omistaja pystyy määrittämään, että kuinka se niillä vierailla esimerkiksi se lukko toimii, että pystyt sitä, mm. johon jolloin Ja on... määrittää se niin, statuukseksi, että onko käyttäjä omistaja, vieras tai ilman statusta, jolloin sitten on rajoitetut säätömahdollisuudet sillä oikeuden Ja yhteen lukkoon pystytään liittämään 200. Tiliä, että todella ison perheenkin saat ja sukulaisetkin sitten lukkoa käyttämään. Näin. Kuulostaa hyvältä. <laughs> on. On. Miten sitten nämä lisätarvikkeet, lisälaitteet, mitä tähän on saatavilla, esimerkiksi tuo näppäimistö, niin tarvitseeko sähköä tai muuta vastaavaa, millä se toimii? Eli me asennettiin tähän tämä Bluetooth-näppäimistö, joka toimii kahdella kolmen A-paristolla. Eli ei tarvitse ylimääräistä verkkovirtaa siihen vetää. No niin näytäpä miten se toimii. Eikä käytännössä vain jokaiselle määritellään henkilökohtainen koodi. Ja tässä tapauksessa se on 1234 yksinkertaisesti. Ja painetaan tuota lokoa logoa tuosta, niin kuulette. Lukko on auki. Noin. Yes. No, hyvin yksinkertainen. Kyllä. Näin se toimii. Kuulostaa todella hyvältä ja tuntuu olevan ihan laadukas tuote. ja Oho. on kaiken kaikkiaan, niin jos helppo asentaa, niin kyllä. Ka kyllä. Juuri on näin kyllä me tästä on tykätty ja uskotaan ja ollaan jo nähtykin, että tuota, tuote toimii ja kelpaa ja on todellakin helppo käyttöön. Kyllä, juuri näin. Ei mitään, hei. Kiitoksia teille. Kiitoksia. Nähdään. Moi. Moi. Moro.